Kyllä, siis... Roran. Go. Sanoks, niinku, siis niin vitun! Toi ei ole! Siis toi on vittu niinku oikee ihminen. Vitun liikkeet on niin niinku... Nää on ihan selviä bottiliikkeitäkin vielä. Mitä vittu? Laittaa jonnekin Redditiin postaa tää. Niinku... Siis... Joo, sitä... Kun katsoo noita liikkeitä, liikkuukin ihan kuin botit. Sitten on sellainen botti äänikin vielä niinku, jossa on niinku... Mitä vittua? Joo. Defusing the bomb. Bomb has been planted. I'm defusing the bomb. Niin. Ja se menee piiloon ja antaa sun to... Niinku... Niin toi kaari on liikkuu siis. Ei niin. Joo. Äp. Niinku... Ja siis tää ei oo... Kun siis... Nää antaa niinku infoakin voice chattiin selotteella niinku... äänillä, niin sitä niinku...